Hello! Mä ajattelin, että mä voisin tänään koittaa kuvata semmoisen pikaisen varustehuoneen esittelyvideon, missä ollaan tässä pisteessä. Ollaan menty aika paljon eteenpäin, mutta emme vielä ei tää niinku valmis oo. Ja tälläkin hetkellä tää on vähän sotkunen, kun tänne on. Sitten syyslomaan tuotu jostain syystä hirveästi tavaraa. Me siis siivottiin tää syyslomalla ja vähän vietiin tätä eteenpäin, laitettiin tänne lisää koukkuja ja kaikkea tämmöistä. Mutta aloitetaan. No niin, tässä ovessa on ensimmäisenä tämmönen hieno kyltti, minkä mun äiti löysi tuolta hissistä viime vuonna. Se on ollut tässä nyt jo jonkin aikaa, mutta se on aika hieno. Ja se on just oikea määrä hevosia. Että meilläkin on 3. Ja sit tossa on tosiaan pyyhe, mikä oli varmaan viimeksi. Ja ruoska on tossa. Sitten tässä on juoksutuskamppeet, eli siinä on 2 juoksutusliinaa. Sitten siellä on näköjään yksi tämmönen rikkinäinen ketjunarun ketju. Joo, ja sitten tässä on tämmönen lyhyempi ketju, joka on sitten juoksutusta varten, tai sitten kun käyt taluttamassa heppaa tai jotain, jos haluat ottaa ketjun mukaan. Sitten tuolla on kapsoni, ja sitten tuolla on 2 juoksutusdeltaa tuolla ihan alimmaisena. Tässä ei varmaan ole muuta. Sitten tuossa on tosiaan riimutelineet. Tää taitaa olla uusi sitten, tai noi taitaa olla uusi juttu sitten viime kerran. Eli tässä on nyt ensimmäisen nopan riimunnaru. Tää musta on ihan uusi. Ei näytä siltä. Ja tää sininen on sillä käytettävissä, kun sen edellinen hajos. Joka on sillä edelleenkin ruokinta-aikana käytettävissä, kuten ehkä näkyy. Sitten tässä on Viian narut. Eli Viialla on 1 ketjunaru, koska se on välillä vähän semmonen ryntäilijä taluttaessa. Ja sitten sillä on ihan perusnaru. Sen molemmat narut on punaisia. Tämmösiä hienoja. Ja sitten tässä on Veeran naru. Sillä on 1 naru. Paitsi että tuo kuuluisi varmaan tähän, mutta sitä nyt voi käyttää kellä tahansa. Ja sitten tässä on Veeran varariimu, joka on aivan ihana. Tämmönen kaunis vaaleansininen. Mä tykkään tästä tosi paljon. Sitten tässä on meidän heinäverkko, jonka pitäisi viedä jossain vaiheessa raikkuun. Tässä on 1 ketjunaru, mikä on rikki. Koska tää hajosi tää ketju, niin mä vaihoin sitten tosta sinisestä tähän Viian naruun tän ketjun. Niin nyt se ei, koska tätä on vähemmän käytössä, niin tää sitten ostetaan uusi ketju. Koska tää ketjun kiinnitys näissä naruissa on tämmönen helppo, että vetää sen vaan tosta ympäri ja niin. Ja sitten tuolla on 1 salmiakkinaru. Tämmönen vaaleanpuna beige. Sitten tässä alla on meidän suojien kuivatusteline. Tai on siinä jotain muutakin joskus. Tässä on nyt nopan suojat kuivumassa. Siinä on takasuojat, etujalan jännesuojat ja sitten on putsit. Ja sitten tässä on Viian edestä nostava keelipatja. Ja tuossa on mun kuulokkeet. Sitten tuolla on meidän pörrökarvasuojat. Ja tuossa on raippatelinen, joka oli tuolla pihaton puolella, mutta sitten ihmisten aluetta kutistettiin, niin nyt se on tuossa maassa. Ja tässä on sitten raipat. Niitä on 4. Ja sitten tässä on kaiken maailman krääsää. En tiedä mitä kaikkea siinä on. Tuo ainakin roskis varmaan. Ja sitten tuolla on heppujen viime talven kengät tuolla ämpärissä ja muuta tavaraa. Tosiaan letku löytyy maasta. Sitten on ilmestynyt ensinnäkin Nopan entinen ruokakuppi. Siis tällä hetkellä käytä sitä, koska me tehdään niille vähän niinku semmoset juoma-kaltaiset ruuat aina iltaisin ja toi on aika matala. Niin se ei oo ehkä se kaikkein kätevin siihen tarkoitukseen. Sitten tässä on tämmönen lipasto, jossa on tässä alimmassa laatikossa heijastin juttuja, loimivyö, valoja ja sitten on pintelit. Itse asiassa täällä pitäisi varmaan olla joku toinenkin pinteli, mutta en tiedä.
Ei näkynyt. Sitten täällä on tämmönen kassi, jos joskus joku tarvii. Sitten muutama harja, ylimääräinen. Ja sitten on sieni. Ja itse asiassa sinne kuuluu myös tämä sieni. Voi olla itse asiassa päällekkäin. Ja sitten tässä ei oo tai tää on rikki. Tää pitää avata ennen täältä. Noin. Täällä on vähän kaiken näköistä tarpeellista. Täällä on tämmösiä jalan- ja kädenlämmittimiä. Satulasaippua. Sitä pitäisi olla semmosia tai nahanpesukinnoshöskiä, mutta ei näy. Ei oo nyt. Sitten täällä on pari se pesusientä tuohon. Kumemittari hepoille. S-koukkuita käytetään suitsien pesuun. Yksi ylimääräinen tämmönen riimu klipsi, jos hajoaa jostain ja tarvii vaihtaa. Sitten täällä on tämmösiä nimilappuja. Siellä on meidän entisen hevosen Garionin tai nimilappu, ja sitten siellä oli Sorri, joka oli mun äidille silloin kun mä synnyin. Tässä on nastoja näköjään. Loimiin tämmösiä juttuja. Häntäremmejä loimiin myöskin. Tuolla on toinenkin. Muutama tussi. Sitten tuolla takana on muutama nahkapaskal ja nippusiteitä ja sitten tämmönen suihkepullon juttu. Ja itse asiassa noi pitäisi varmaan laittaa tänne, mutta mä laitan ne kohta. Sitten tässä on yksi vedenkeitin, joka ei ole tällä hetkellä myöskään käytössä. Mä en tiedä miksi se on täällä, tai itse se on täällä sen takia, että se pitäisi ottaa talliin, mutta tässä ei ole kyllä pistorasiaa. Siis sitä paitsi tuossa vedenkeittimessä ei ole tällä hetkellä sitä, mikä edes lämmittää, niin kuin, mitä saa sen päälle. Joten joo. Sitten on putsit, jotka on myynnissä, jos joku haluaa ostaa. Ne on ihan käyttämättömät, vähän ehkä pölyset. Ja sitten tässä on koukussa. Tää on uusi juttu kans, nää koukut, samoin kuin tää lipasto. Ja tässä on meidän varariimuja, jota äiti on just pessy, plus mun heijastenliivi. Sitten tässä on mun kypärä, mun kummitädin kypärä, ja sitten tuolla on mun äidin kypärä pussi. Mä en tiedä mihin mun äidin kypärä on. Äiti on laittanut sen kypärän, mutta tuolla on se kypäräpussi kuitenkin. Sitten tuossa on 2 hikiviilaa, nahkariimu, jota käytetään aina kuljettaessa. Meillä on toinen kans, mutta se on sisällä vielä, se on käyttämätön. Sitten tuolla on nopan suitset ja Viion juoksutussuitset. Tuolla on valjasöljy tuolla. Ja sitten tuossa on jotain lääkkeitä. Mä en tiedä miksi ne on tossa, niiden pitäisi varmaan olla jossain muualla. Jossain lukitussa kaapissa. Ja sitten tossa on tämmönen kori. Tässä on selvityssuihketta, silverspraytä, semmoista suihkehoitoainetta. Täällä on vähän muutakin haavajuttua, tervaspraytä, ötökkämyrkkyä ja sit toi on kans jotain ötökkämyrkkyä. Sillä ei varmaan ole muuta. Ja siihen aina laitetaan tänne noi sienet kuivumaan. Sitten tässä on pussillinen leipää. Tuolla ylhäällä on pussillinen leipää. Tuolla on 2 pussillista leipää. Tuossa on pussillinen leipää. Meillä on aika paljon leipää. Tuolla on kärryjen pumppu. Tai kärryjen renkaiden pumppu. Ja sitten täällä on kaiken maailman nahkatavaraa ja muuta tavaraa noissa laatikoissa. Mä en edes tiedä mitä kaikkea siellä on. Jossain on varmaan ainakin jotkut jalustimet. Tai mä tiedä, se on varmaan tuolla laatikossa, mikä on tuolla takana. Ei toi pikkulaatikko, vaan se isompi. Tässä on smartti, joka pitäisi heittää pois, koska se on varmaan jo mennyt pilalle. Sitten siellä on nameja ja sitten tommonen nuolujuttu, mitä me aina käytetään Veeralla, kun sitä suihkutetaan jollain, kun se verkää suihkepulloja. Niin opetetaan sitä siihen, että se on positiivinen juttu. Tuolla on tosiaan lisää nahkatavaraa. Ja sitten tuolla on kaikki meidän
kärpäsotsapannat, joita on 7 kappaletta ja meillä on 3 hevosta. Tuossa on vanhentunut kalaöljy, joka pitäisi kans heittää pois ja hankkia uusi. Tuossa Green Line, kivennäinen ja hepat syö tällä hetkellä siis näitä kahta. Sitten tuolla on kaiken maailman krääsää. Tuolla on yksi naulakko, joka pitäisi laittaa seinään. Sitten tuossa on BE-vitsku, jota hepat saa. Ja siinä on mashia siinä alla, jota sitäkään ei tällä hetkellä syö. Sitten tuossa on pellavaa, jota noppa syö aina silloin tällöin. Ja tässä on kauha. Ja sitten tuolla on Selected ja tuolla on Protein. Luulen, että se Selected on kans varmaan alkaa olla pilalla. Protskosta mä en tiedä, kun mä en muista milloin se on viimeksi. Milloin joku on sitä syönyt viimeksi. Sitten tässä on heppojen ruokakupit. Näissä on nimetkin nykyään. Tässä on Nopan. Tää on Viian ja tää on Veeran. Sitten tuossa on tuollaista lautaa. Ja tuolla on tiili, että saa ton karsina-ove auki. Sitten tuolla on loimiteline ja siellä roikkuu tällä hetkellä tää yksi riimunnaru, mikä oli tuossa ulkona puomilla, mutta mä otin sen eilen tänne sisälle, koska se oli ihan jäässä. Sen sulamaan ja silleen, että nyt ei pidetä narua ulkona, kun on kylmä. Toi näköjään haluaa pysyä hyvässä asennossa. Okei, ja täällä on tosiaan, tai itse tuossa on valokatkaisija karsinaan. Siellä on 2 valoa. Laitetaan vaan toi toinen päälle. Ja tässä on tosiaan lukee, että suljethan oven kunnolla, koska jos sä laitat ton tälleen, niin se ei mene kiinni. Sille jää tonne tommonen väli. Niin se pitää aina kääntää toi kahva. Ja tällä siis, noi laudat on tossa sitä varten, että ennen kuin saa tähän portin, niin saa tähän oven kahvaa eteen noi laudat, jos hevonen tarvii olla täällä. Ja täällä ei kukaan siivonnut, täällä on vähän kakkaa. Ja tuolla on tosiaan pihatto. Nyt kun tässä tuolla on narut molemmin puolin, niin tässä kengitetään hevoset aina. Niin siksi noi laudat ei ole paikallaan. Niin ja tosiaan noi valot on, tuolla puolella on valo ja tällä puolella on valo. Ja ne saa siis erikseen tosiaan päälle. Ja molemmat saa kyllä päälle. Sitten sammutetaan valo. Ja sitten tuossa on yksi rikkinäinen ruokakuppi, joka oli vähän haastava käyttää, kun siinä on tosiaan toi kahvarikki. Niin siksi ostettiin uusi, tai ensin ostettiin toi punainen uusi. Ja sitten kun toivotettiin pois käytöstä, niin äiti osti vielä tommosen violetin. Niin nyt on kaikille 3 hepalle eri väriset samanlaiset kupit. Ja sitten tässä on tosiaan loimitelineet. Tää on siis kans kuivatustelineet ja toisita on sitten, että jos tää on täynnä, niin tonne voi laittaa jonkun loimen kuivumaan tai vaikka satulahuovan tai jotain. Ja tässä on tosiaan ensin Viian fleece-loimi, sit siinä on Veeran fleece-loimi, sit siinä on Nopan sadeloimi, joka on tällä hetkellä käytössä ollut Viialla. Sitten tuossa on, en tiedä kenen, tai no tuossa on itse asiassa kaikkien heppojen sitten toiset sadeloimet. Että toi on ollut sillä Viialla käytössä vaan sen takia, että toi sininen oli märkä myös sisältä ja sitten nyt se on ollut käytössä sen takia, että mä en tiedetä missä Viian kaulakappale tuohon siniseen on, niin tässä on kiinteä kaulakappale ja tää menee kuitenkin sille ihan hyvin. Sitten tuolla on pari Nopan sadeloimea tuolla nurkassa. Tuossa on painepesuria ja kaikkea tämmöstä. Tuossa on lämmitysjuttu. Ja sitten tuolla on tuossa punaisessa pakissa, mä en edes tiedä mitä kaikkea siellä on. Siellä on varmaan vaikka mitä. Sitten tuossa laatikossa, en myöskään tiedä mitä siellä on. Siellä olisiko jotain loimia ehkä. Sitten siellä alla on toinen laatikko, jossa on kans jotain loimia. Ja sitten tuossa laatikossa on heijastinloimia tai ratsastusloimia. Ja tuolla on en tiedä mitä. Tuolla pikkulaatikossa. Ja sitten on heppojen hoitopakit on tuolla. Viia, Veera, Noppa. Siis pinkki on Viian, violetti Veeran ja musta on Nopan. Ja tuossa on roskis ja pari pussia valmiina roskiseksi. Ja tässä on yksi vesisaavi. Sitten tuolla on tosiaan Veeran satula, Viian koulusatula, jota kukaan ei käytä, Nopan koulusatula, jota kukaan ei käytä, meidän karvapenkki, jota kukaan ei käytä, Viian satula ja Nopan satula. Ja Viian nimilappu on tuolla jossain ylhäällä, mä en tiedä näkyykö se, kyllä se taitaa näkyä.
Ja joo. Ja niillä on tosiaan kaikilla satulahuovat tuossa päällä. Ja Veeralla on takaa nostava geeli. Nopalla on eestä nostava geeli ja sitten sillä on rintaremmi, koska sen satula menee tai valuu taakse. No tossa. Ja Vialla on kans eestä nostava geeli. Mut se on tosiaan tossa kuivumassa, kun se oli märkä. Koska me oltiin sateella liikenteessä viimeksi. Sitten tossa on valjaat ja ajokamppeet, plus siinä on joku loimikassi. Tiedän mitä se siinä tekee. Sitten tuolla on ohjasajovyö kautta juoksutusvyö. Ja sitten tässä on suitset. Tuossa on kaikkien heijastinriimut, jotka meillä on aina, kun me ollaan maastossa, niin mukana hepoilla päässä. Nämä ohjat on vähän matalalla tässä. Mutta tossa on tosiaan Veeran suitset, ratsastussuitset. Niissä ei ole turpahihnaa ja niissä on tämmönen kaareva kumikuolain. Viian ratsastussuitset on tämmöiset meksarityyppiset ja niissä on ihan peruskaareva tämmönen omppukuolain. Tai oliivikuolain. Ja sit siellä on Veeran ajosuitset, jotka on tällä hetkellä Viian mitoituksilla. Niin tuolla. Ja niissä on tommonen vähän myykkyinen omppukuolain. Ja sitten tässä on Vialle joustoshampoo, jota mä käytän aina juoksuttaessa, koska se vetää aina turpa taivaassa. Nyt yrittää vähän auttaa sitä, että jos se ymmärtäisi, että ei tarvi aina vetää turpa taivaassa. Sitten tässä on Nopan suitset, jotka on hyvin hassun näköisesti näköjään niputettu, plus Nopan korvahuppu, koska se on tosi ääniherkkä, niin silloin aina korvahuppu, kun sillä ratsastetaan. Ja sillä on nivelbauscher. Ja sillä ei ole myöskään turpahihnaa. Ja sit tossa on meidän jakkara. Ja sit me ollaankin takaisin ovella. Semmoinen oli tosiaan meidän varustehuone. Tää nyt ei ole vielä valmis. Ja tässä tapahtuu kyllä vielä ja tehdään asioita, kun vaan saadaan aikaiseksi. Esimerkiksi noin yhdet satulatelineet, mitkä on tuolla alhaalla, niin kuuluu tonne ylös. Mutta joo. Tilatkaa kanava. Tykätkää, jos tykkäsitte, ja kommentoikaa mulle lisää videoideoita ja kaikkea muutakin. Sana on vapaa. Juu. Hei hei! Hello! Herra jesta. Hui.